Simple-ohjelmalla. Ei sun mihinkään. Dark Souls menee ohjelmaan, mutta ei mene. Ei Survival Holo. Survival Holo. Ei mene ohjelmalla. Kuolee muuten koko ajan. Niinku ihan koko ajan. Ei hauskaa. 2 hours later. Peak. Peak gameplay. Tää on symbolinen. Tää voi olla semmonen symbolinen. Musta screeni. Kaikki on kuollut. Jos mä testaan ohjaimella. Mä tuun vaan kuolee heti. Hyvät on grafiikat. Ainakin. Could you really be in this town? In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. But you never did. Well, I'm alone there now. In our special place. Waiting for you. I got a letter. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease 3 years ago. So then why am I looking for her? Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me? Täh. Mulla jääty. No voi perse. Noniin. Nyt ei crashannut. Siinä on meikäläisen vanha Volvo. Mersu. Rekisteriote. Hei. 'Noniin. Kartta. 'Noniin. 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 'Noni
Kes minä tuolla? Dondi. Se on tuo Lukka Lake. Tosta avaa mapin. Oh! Tällainen charge move. Pam! Ei pysty pitää pois. Okei. Yhdessä ottaa noin. Health drinkit. Pystytkö mä juokseen? En. Pedofiilimobiili. Valkoinen pakettiauto. No mutta joo. Wow. L1. Oh. Oh. Mielenkiintoinen paikka. Juoksulle. Hyvin atmosfäärinen. Tärisee maakin. Tuosta ei pääse pitemmälle. Mikäs se oli? No eipä aina kato yksinäinen fiilis. Täällä on selvästi on joku toinenkin. Vitsi, tää näyttää kyllä oikeesti ihan pirun aidolle silleen. Tää on se joku tommonen tanssiva kaktus. Hei, tuolla on jotain. Täh? Safe. I have an idea! Elikkä nää on niinku... Tuonne punainen tossa noin. On niinku safe. Oo. Mahtava. Lähestyn Silent Hilliä. Portti näyttää olevan raollaan. Avaan oven. Loppu. Nainen. Kuitti. Excuse me. I'm sorry. I was just... Hey, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way? Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it. Thanks. But...
I think you should stay away. This town, there's something wrong with it. And it's not just the fog either. Is it dangerous? Maybe. It's kind of hard to explain, but I'll be careful. I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going either way. But why? I'm looking for... someone. Someone very important to me. Me too. Oliko tuolla... I'm looking for my mama. I mean, my mother. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry, it's not your problem. No, I hope you find them. Yeah, you too. Siellä se on. Käden söpöttelee. Noniin, never mind. Did you want anything else? No, Yes. it's just... this fog. Does it seem unsettling to you? I guess. Good luck finding the one you're looking for. Kiitos. Yeah, I should probably get going. Ei vielä. Hei. Oho. Jos mä jään tälleen erittäin epäsopivasti pyörimään sun ympärille, niin ehkä sä haluat puhua kohta. Musta se menee kyykkyyn. Ei. Mut siis aikaisemmin mä näen, vaikka vannun, että mä näen tuolla savussa jonkun toisen. Se on tän Jamesin takana. No, vähän bugaa. Ja vettä. Nyt menee ihan sotkuseksi varpaat. Pitää ottaa kengät pois. Nahkasaappaat menee pilalle muuten. Kuivamaan tohon laittaa. Noniin. Tuleeko HQ astuportista sisään? Ja mut siis nää on powerlineit oikeesti on niinku tosi hienot. Mä jotenkin... Tuli semmonen... Alkoiko täällä sataa? En mä tiedä. Mutta... Tuo niinku tosi paljon... ilmapiiri, atmosfääriä tähän. Tuo on niinku tommoset, että ne katoaa tonne... sumuun. Kauempana tulee semmonen... nostalginen... viba, I guess. Semmonen, jotenkin semmonen... Jotain siinä on. Siellä näkyy Silent Hill Ranchia. Emily, tossa on tommonen portti, niin mä varmaan pääsenkin tonne. Tässä on jonkun Opeli. Väärä rekisteriote. Tuolla on vielä auki. Ei, mutta joku on käynyt grafiiteja tekemässä. Vandaale. Tehtäväni on paljastaa vandaalit. HQ. Copy that. The Ranch of Silent Hill. Ai niin. James on nyt nössö. Ei väliä onko vaarallista vai ei, mutta ei vaihdan yli ei saa kiivetä.
Umaran. Hei, täällä on taas pedofiilimobiili. Tänne ranchille nähty tuo. Lapsityövoima. Wow, tää on oikeesti aika pirun siisti. Mä oon niin pitkään ottanut, että tätä pääsis pelaamaan. Täällä on jotain. Tosta sais hienon miekan tosta kepistä tossa. Jos täällä on vampyyreja, niin... Silver bulletti naamaan ja... Tikusta perseeseen. No trespassing. Visitors just get on the way. Understandable. Tässä on kans saha. Kun näin on puutavaraa. Ei, mutta tästä tulee niinku tosta talosta tulee mieleen vähän Twin Peaks. HQ. Lähennyn punaista porttia. Olen kävellyt ranchin läpi. Kyllä tässä lukee Best Auto Parts. Astun sisään Silent Hillin kaupunkiin. En astukaan. Sopivasti ovi on auki. Went to town to get the window fixed. Spare keys in the drawer. Tää varmaan tosta tämmönen ovesta sisään, niin käympä täältä katsomassa ensin. Kuka vittu täällä kävelee? Okei, tosta ei pääs. Elikkä tänne siis. Hello? Anyone in here? HQ. Olen valmis säikähtämään sekunnilla millä hyvänsä. HQ, avaimet ovat hallinnassani. Kuinka avaan inventory? Ei. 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 Ei, ei, ei. Ei. Niin tää on niinku... niin tää on niinku tämmönen... Parry. Mistä mä siis... Mulla ei tarvitse olla keypointsia. Like, what is that? Mikä on tuo nappi? Onko se... Elikkä... Joo. Se on tuo isoin nappi tässä koko ohjaimessa. Hei. Joku on laittanut tämän kiinni. Ei ollutkaan se mennä itsestään. HQ. Lähestyn punaista ovea. Avaan oven. Astun sisään Silent Hilliin. Ja se rojahtaa kiinni. Loppu. Taas. Täällä on niinku joku pedofilien liitto, kun noin paljon näitä valkoisia pakettiautoja. Siellä on taas meikäläinen spermaari. Road war ahead. Siellä on joku koditon huono päivä ollut. Restricted area. Step only beyond this point. We are no pussy, so... Niin mitä tässä lukee? Eihän minä tästä näe mitään. No tänne saa mennä mitään. Joo. HQ. Ovi oli raollaan. Taas kerran. Epäilyttävä. Nyt musta tuntuu, että tästä lähtee matka. Täällä on taas meikäläisen auto. HQ. Kävelen tällä hetkellä
kivialustalla. Menen suojatielle kävelemään. Olen Silent Hillillä, mutta se ei ole silti tekosyy olla tuttelematta liikennesääntöjä. Vahinkoja aina sattuu vahingossa. Wow. Tulee mieleen se Terminator 2, se moottoripyörä truck kohtaus, ja nyt mulla on melkein jääty taas peli. No niin, jalkaa toisen eteen. HQ olemme kohta Silent Hillillä. Siellä me ei ole. HQ on paha sanoa 2 reittiä. No parking. Eikä tää en ole jäämässä tähän roikkumaan. Käy vain kääntymässä. U-käännös täältä. Roadwork ahead. Oho. Siinä vasta työtä onkin. No trespassing. Se on muuten jännän näköinen aitaus. Vesitynnyrien eläintarha. Zoo. Pääseekö tästä? Kun toi on tommonen millisentin kokoinen, toi vois niinku käsillä napsattaa poikki. HQ. Sumun takaa paljastuu useita rakennuksia. Siviilirakennuksia. Noniin. Enjoy your stay. Reach Silent Hill. Missäs on sviittini? Uimaltas. Oikein hieno auringonlaskunäkymä parkkeelta. Nyt pätkäsee. Katsotaan karttaa, elikkä katso täältä eka. Pääseekö tänne taloon? Tänne oikeasti pääsee. Niin käydään ensin tämä toinen puoli, pienempi puoli katsomassa. Olen oppinut, että ensin syödään salaatit ja sitten vasta nakit lautaselta. A customer came in today. Ordered a mixed banquet, red and white. I tried to explain it's bad luck, but he couldn't decide on just one. He seemed a bit off, looked at me like I wasn't even there, then he just left. Said he'd be back to pick him up later. I just wanted to let you know since I might be gone by then. Turhin 2 minuuttia elämästäni. Tai ainakin tästä pelistä tähän mennessä. What is this? Wow. What is this indeed? All right. Danger, no trespassing. Mutta minähän en vaarasta hätkähdä. Ja tästä ei taaskaan pääse. Niin kuin näette ohi. Mitä ihmettä. Tää oli niinku joku paikka ihan räsä, mutta tietenkin vielä liikennesääntöjä pitää noudattaa, ei siinä. Täällä tossa varsinkin jos autolla menisi, pitäisi vielä tuossa pysähtyäkin ja siltä varalta, jos tuolta metsästä tajaisikin joku päälle. Mä näin siellä trailerissa, kun ne käveli tässä keskellä tietä, niin mäkin kävelen nyt. Saan sinemaattisimman kokemuksen sitten. Minäkin. HQ. Astun stop-merkin yli Lindsay Streetille. Tästäkin paha päättää.
What is my direction? Is the door open? No. What about this? No. Nothing here. Wow! Mikä tässä joku pato? Käännös. Vieläkään no trespassing. Tää on täysin laitonta olla täällä. Vaikuttaa siltä. Täällä on taas iso este. Food sauce. Alejandro. Karambaa. Katson, että oliko siinä Bob Marley, mutta ei ollut. Siinä oli Karambaa. Siis, tää on nerokkaasti tehty. Mä koko ajan kuulen, että ihan kun joku hengittäisi tuolta jostain mun niinku oikealta. Niin koko ajan niinku, mä vannon, että tuolla niinku suumun takana joku. Dondin kädessä kattoo täältä. Tänne ei pääse. Tuohon tarvii avaimen. Tai ehkä se on vain lavastusta. Puolet tästä kaupungista on lavastusta. Tää sovi. Kohta oikeesti mä pasko housuun, kun vahingossa pääseekin ovesta läpi. Ei tuokaan auki. Kun mä vähän taaksemmas, niin mä kävelen silleen sinemaattisesti tänne kaupunkiin. Noniin tästä. No niin. More of that stuff. Jep. Ja sitten se on muuttunut lehdeksi. Okei, mä en voi auttaa itseni kun... Okei, en oo oikeesti, en oo auki. En lankea. Gate Street. Lindsay Street. Pato. Wow. Hey, wait. Joo, käydäpä kattoo kuka siellä oikein on. Ei ole vielä pyssyä mitään, mutta ei kai se pahasta. Ihmisiähän tässä kaikki. Mister? Miss? This is starting to grip my ass. Wow. What happened to this town? Tästä on mennyt joku jäätävä iso mato. Pavo pesusienestä se. Eikä tästä pääse yli. Eikä nyt pääsee jo taloihin. Nope. Ei. Ja sit tämä hieno talo. Hei. Minä löysin. Noniin, täällä on joku. Kahvipöytä. Muori on hermostunut, kun heittänyt tuohon sohvan. Gorel Napoleon. Siellä on joku. Nyt siellä on joku. Mä tästä hitaasti jeps. Joo, on menossa tonne. Kävelen tänne hitaasti. Pääse.
Näkeekö täältä? Kuka siellä? Onko kurkkuun tarttu nyt jotain? Tarviiko time-lihiä? Hello? Okei, nyt. Nyt ei ole mistään darrasta kyse. Vaan framerateit on menossa alas, niin siitä on kyse. Hello. Saisin kuin aseen. Ei ole asetta. Missä on ase? Täällä. Onko heittänyt roskiin? Ei ilmeisesti. Oh, punainen auto. Mä lyön jotain. Oh, look around. Alright, elikkä tonne. Se on kyllä hieno auto. Ouch. Kato, että osuu pää kattoon. Oh my god. Oh my god. Mutta enemmän mitä mietin. Tähän jätkään olisi voinut mennä siitä niinku punaisen auton yli. Kun on sulla niinku kädet ja on sulla jalat ja on sulla, jaksat sä juostakin. On sulla varmasti kuntoakin. Sen sijaan niinku ryömitään taloa, mistä kuuluu ääntä. Niinku Albert Einstein. Mutta täällä on save. Tää on kyllä pelottavan näköinen huone. Se aukes. Onko täällä jotain? Oliko siinä? Ei. Aukaise. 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 Oho. Mahtavaa. Ei, mutta nythän tää tarkoittaa, että kohta minun pitää käyttää sitä. Hyhy. En pidä. Täällä on yläkertakin. Käännös. HQ. Avaan puhelimen. Se oli radio. Siellä on joku. James, varo! Voi perse. Stay back. Noniin. Fuck you. Mitä vittua? Is this what I saw in the fog? Joo. Whatever it is, it's not human. No shit. Ei vieläkään pyssy, mutta paremmin kuin ei mitään.
may I find in here? Syringe. Mitä se tekee? Okei. Noniin. Se ei herättänyt koko kaupunkia. Where are you, Mary? Pakettiauto. Tää musa on jotenkin niin... Ai että. Rauhoittavaa. Is that? Mikä? Oh! Mitä? Ai ja sä lähet sen matchbookin. Sä oot niinku... Kävelet täältä ja sä oot tossa silleen, että oh! Is that a matchbook? Oh my god. These things are rare nowadays. Toinen. If you're reading this late, this place is not what it seems. Sometimes you just have to look behind. Okei. Ja toi oli niinku... Oli just sanomassa, että toi oli tämmönen subtle hintti, että ehkä kannattaa katsoa taakse. Missä? Takana. Ei. Tuolla. Joo, ehkä kiitos. No, meni tänne. Joo. Hetkonen. Oho, katos! Katso just, että missä on save ja sitten tässä onkin save. Save heti tässä. No niin, tule se tänne. Minulla on save pointti tuossa, niin I'm invincible. What is there? Whoa. Tänne. Baariin. Koskaan ei ole liian myöhä drinkille. Huono valaistus. Täällä on joku pimeässä joku. Puzzle. Selvä. Tuo kohta valaistuna. Gamer Instinctsit sanovat, että sen yli pystyy hypätä. Eli täällä tulee kohta hyötyä. Täällä on joku. Täällä on joku.
Mä en näe mitään. Wow. Atmosphere is unmatched. Ei pääs. Caff. Andin kirjakauppa. Jos mä käyn Andin kirjakaupasta katsomassa. Täällä sen tän näkee. Silent Hill. Tää on pitkä. That's what she said. Mitä vittua? Wow. Mietin, mitä helvettiä, täällä on joku rapu. Kylläkin. Varmuuden varalta. Joo. Jolta on tullut uksennus. Pääseekö tosta niinku uloskin sit vielä? Oh my god. This game. Pihalla joku. I'm here. Shit. Miten mä käytän ton syrinkä sitten? Jys. Okei. This game is broken. This game sucks. Hold up. Okay. Perkele. Ei pääse. Missä? Kuka? Noniin. Tiedä paikkasi. The man was here again. I told him he'd been warned not to come here. He acted like he didn't know what I was talking about. Anyway, he got up and left. He didn't make any sort of fuss. There's something about him that gives me the creeps. When I look at his face, it's like I'm staring at a mask and there's something underneath. Wait to get out. When you get out, I don't want to know what happens. Yes.
That's what I did. Come here. Noniin, missä mä nyt oon? Okei. Mutta tonne niinku tonne päästä. Ei. Kuulu tonne. Joo. Joku taas. Tulehan tänne. Mitä? Come here. Bitch. Tava tummempaa savua. Mikä? What the hell? Read. I didn't know what got him to him. He just started smashing the things, how to throw him out. He ran off and cried, fixed everything. I gathered up on what I could. Still haven't found one of the buttons. Half of the record is still lodged inside, but the other part is missing. Figure he must have taken it. Come to think of it, he did run towards Groovy. Anyway, maybe go check up on him, see if he's alright. He lives over at South by the pharmacy, apartment 9. 6583 Negro Royal Lane, apartment 6. Noin. Game saved. Ja nyt toi on päivittynyt. Joo. There was a hole here. It's gone now. Damn. I dream of the hole every night.